Moikka kaikki ja tervetuloa tänne mun kanavalle. Mulla on ollut tosi pitkään jo mietinnässä, että mä haluaisin alkaa tekemään tänne puhevideoita, että mä voisin tehdä vaikka just näitä kuukauden lempparituotteita joka kuukausi ja sitten vaikka tämmöisiä Get Ready With Me -tyyppisiä videoita, missä mä samalla puhun kuin meikkaa ja näytän vähän mun asuja ja muuta. Niin se on ollut sellainen pitkä haave, että mä haluaisin tosissaan alkaa tekemään enemmän sen tyylisiä tänne mun kanavalle. Ja sit siinä on ollut vähän semmonen, että on se vähän aina eri asia istua kameran eteen, meikata hiljaa, laittaa musiikki siihen päälle, että mitään persoonaa ei näy versus se, että mä istun tähän kameran eteen ja puhun, niin se on tosi iso ero siinä. Niin ehkä mä oon pikkusen arastellut sitä. Että mä oon muutaman semmosen lempparituotteet, jo mä tein se lempparituotteet nimellä videota, oon tehnyt aikaisemminkin, ihmiset on tosi paljon tykännyt siitä. Joten mä oon ajatellut, että ehkä mulla voisi olla mahdollisuuksia jossain vaiheessa tehdä tätä, mutta sitten vähän on jänistänyt. Ja sitten mä viime perjantaina vihdoin ja viimein lataasin semmoisen puhevlogin tänne mun kanavalle. Ja te tykkäsitte sitä ihan hulluna. Mä sain tosi paljon hyvää palautetta. Tää on ihan jäätävä. Mä en tiedä miten mä voin alkaa tekemään näitä puhevideoita, kun mä aina sönkötän. Siis tää on ihan missä tilanteessa tahansa mä sönkötän. Mun siskon kanssa mulla on tämmönen ihana tapa. Niin ihmiset tykkäs ihan älyttömästi sitä vlogista, sain kivaa palautetta muiltakin komalta äitiltä, joten mä ajattelin, että nyt vihdoin mä otan itseäni niskastakin jalan tekemään tänne näitä videoita. Ja mä ajattelin, että kiva tapa aloittaa tää homma olisi sillä, että mä tekisin tämmösen videon, missä mä näytän vähän, että kuka mä oon. Kerron kuka mä oon. Niin, koska mä tajusin, että ei teistä varmasti tosi moni tiedä yhtään mitään musta. Tietää mun nimen ja että mä tykkään meikistä. Joten mä otin tänään työn alle tämmöisen homman, että mä otin 2 eri täkiä, toinen meikkitäki ja semmonen Get to Know Me-täki ja yhdistin ne ja sain sitten 30 kysymystä aikaiseksi. Joten jos sä haluat pikkusen oppia tuntea mua paremmin, niin jatka ihmeessä kattomista. Mä tiedän, että tästä on ihan tosi pitkä video, joten eiköhän aloiteta. Numero 1, koko nimi. Eeva Erika Pesonen, käytän nimeä Eerika, vaikka tosiaan Eeva on se etunimi, mutta kirkon kirjoihin on kirjoitettu, että minun kutsuma nimi on Eerika. Terve äiti. Ikä 27 vuotta. Mistä olen kotoisin? Olen kotoisin Ivalosta ja olen muuttanut sieltä 11 vuotta sitten Ouluun ja olen sitten täällä tosissaan asustanut koko ajan sitten jälkeen. Suhdestatus, olen parisuhteessa. Ammatti. Mä oon bioanalyytikko ja oon töissä sairaalan labrassa. 3 asiaa, jotka tekevät sinut iloiseksi. Mä sanoisin, että ihana lämmin sää, koska mä tykkään tosi paljon kesästä. Iloiset, positiiviset ihmiset ja sitten ystävät ja perhe, niin ne tekee mut tosi iloiseksi, että ne on ehdottomasti mulle tosi tärkeitä asioita. 3 asiaa, jotka ärsyttävät sinua. Kylmyys. Mä en tykkää yhtään talvesta. Negatiiviset semmoset ankeat, ilkeät ihmiset, niistä mä en välitä todellakaan. Ja sitten, mikä voisi olla vielä 3, mikä ärsyttää mua. Semmonen, että ei voi katsoa omaa napaa kauemmas, että ollaan niin ahdasmielisiä, eikä pystytä yhtään millään tasolla kokemaan empatiaa toista ihmistä kohtaan, niin se on semmonen, mikä mua ehkä vähän tökkii. Numero 8. Lempparijuhla. Joulu. Ehdottomasti joulu. Kaikki tietää, että mä rakastan joulua. 10. Lempparikauppa. Sephora. 11. Julkisihastus. Mä sanoisin, että Demi Lovato on aivan mahtava. Hän on todella lahjakas artisti ja hän on muutenkin tuonut hänen omaa addiktiota tosi esille ja puhuu sitä avoimesti, ja hän on semmoinen tosi inspiroiva. Ja muutenkin siis hän on niin kaunis kaikin puolin, niin mä tykkään hänestä ihan hirveästi. Numero 12. 3 suurta unelmaa. Mä haluaisin ehdottomasti ostaa joskus itselle mökin tuolta pohjoisesta. Semmonen, missä on ulkohuussi ja ei tuu juoksevaa vettä ja on puusauna. Semmonen erämökki. Sitten mä ehdottomasti toivoisin päätyväni semmoisen ammattiin, missä mä pystyn auttamaan ihmisiä. Ja sitten 3. olisi, että mulla olisi onnellinen parisuhde ja hyvä perhe-elämä. Ne on mun 3 suurta unelmaa. Numero 13. 3 tapaa. Aamuisin mä tykkään pedata mun pedin. Se on semmonen, että heti näyttää asunto paljon siistimmältä. Mä kirjoitan päiväkirjaa. Se on vähän semmoista on-off-tyyppistä, mutta mä yleensä kirjoitan sitä päiväkirjaa aina aika ajoin.
Et ihan sillä ajatuksella, että sitten kun on vanhempi, niin on kiva katsoa, että mitä on ajatellut joskus silloin parikymppisenä. Ja numero 3 voisi olla tässä, että tää nyt on aika uusi tapa ja tää on vähän tämmönen kehitteillä oleva tapa, mutta mä meditoin ja se on semmonen, mistä mä haluan tehdä jatkossakin jonkun video ja selittää, miksi mä oon päätynyt siihen, että mä haluan meditoida ja miksi mä koen, että se olisi tosi kiva juttu, mutta ne olisi ne mun 3 tapaa tähän hätään, mitä mä keksin. Joo. Numero 14, 3 lempituotetta. Tää on helppo. Estee Lauderin Double Wear meikkivoide, Too Facedin Petetään Sex Maskara ja sitten Makeup Storen Dr. Brow, semmonen puuteripohjainen kulmavärituote, jossa on 3 eri sävyä, niin se on semmonen, että mä oon käyttänyt jo vuosia kanssa. Kaikki nämä on ollut semmosia, että niitä ilman mä yleensä en tee arkimeikkiä ikinä. Numero 15. Fakta, jota sinusta ei päällepäin tietäisi. Mulla on tosi paljon tatuointeja. Mullahan näkyy mun olkapäätatuointi, joka menee tuonne yläselkään. Ja mulla näkyy tää mun rannetatuointi. Mutta sen lisäksi mulla on vasen pohje on ihan tatuoitu. Tai no ihan tatuoitu. Siinä on tosi iso tatuointi nilkasta ihan polveen asti. Mulla on toisessa kyljessä semmonen tatuointi, joka menee lonkasta tänne yläselkään asti. Aika iso. Ja sitten myös toisessa kyljessä, niin vasemmassa on vähän pienempi tatuointi. Niin moni ei sitä uskoisi. Plus, että mulla on venytykset. Entiset venytykset, jotka en nyt näe, koska mulla on tämmöiset korvikset, jotka peittää sen. Mulla on suunnilleen, ne venytykset on suunnilleen joku 5 milliset vieläkin, että ne on ollut 18 milliset joskus 5 vuotta sitten. Olen ajatellut kyllä laittaa kiinni, en ehkä enää tykkää niistä enää sellaisenaan. Niin. Mutta joo, nämä on semmoisia piirteitä, jotka ei niin hyvin näy. Numero 16. 3 asiaa, jotka kaikki läheiset ihmiset tietävät sinusta. No, yksi on ehdottomasti se, että kaikki tietävät, että mulla on aina nälkä ja mä aina suunnittelen, milloin mä syön seuraavan kerran ja mitä mä syön. Se on ihan fakta. Kaikki tietää, että mä en tykkää kylmästä, koska mä oon aina kylmissä ja mä oon aina, että mennäänkö sisällä, mulla on kylmä. Niin sitten se. Ja mitäs muuta? 3. asia voisi olla se, että kaikki mun läheiset ystävät, perhe tietää, että mä voin tulla asiasta puhumaan, että mä oon mielestäni aika mieleltäni avoin enkä niinkään tuomitseva sitten. No ainakin mä toivon, että näin ajatellaan. Toivottavasti. Numero 17. Lempparitubettaja. Mä sanoisin, että Chloe Morello. Se on semmonen tubettaja, jota mä oon kattonut tosi pitkään ja mun mielestä se on aivan ihana persoonana. Se on semmoinen lämminhenkinen ja ei yhtään ylimielinen. Et mä uskoisin, tai mulla on semmoinen olo, että jos mä tapaisin hänet joskus kadulla, niin mä voisin mennä puhumaan hänelle eikä hän olisi silleen, mitä sä tulet juttelee mulle. Et se ihminen on semmoinen niin maanläheinen, niin mä sanoisin ehdottomasti Chloe Morello, että jos te et ole ikinä nähnyt häntä, niin käykää ihmeessä katsomassa. Lemppari hajuvesi. Mulla on 2, koska ne on tosi erilaisia. Toinen on Escadan Celebrate Now. Onko se Celebrate Now? Mutta mä käyn tarkistaa. Joo. Yksi on tää Escadan Celebrate Now. Tää on tosi ihana, tämmönen kevyt, kukkamainen tuoksu. Ja tää on semmonen, mä sanoisin, että tää on päivätuoksu enemmänkin. Semmonen arkituoksu. Ja sit mulla on enemmän semmonen iltapaari tuoksui YSL Black Opium. Ja tää on huomattavasti tuoksultaan semmonen paljon rikkaampi ja semmonen täyteläisempi ja semmonen mystisempi. Niin mä sanoisin, että nämä 2 on semmoista tosi hyvää. Että en sanoisi kumpi näistä on parempi. Numero 19. 3 asiaa, mistä pidät itsessäsi. Koska tää oli kauneuspuolen täkissä, niin mä uskon, että tässä puhutaan nyt ehkä ulkoisista jutuista, niin pysyttäydytään niissä. Mun mielestä mulla on tosi söpö nenä. Se on tämmönen. Mun sisko sanoo aina, että se on kuplavolkkari. En mä tiedä muistuttaako se enää kuplavolkkaria, mutta mä tykkään sitä tosi paljon. Se on semmonen pieni nöpö. Sitten mä tykkään, että mulla on tummat piirteet. Ja sitten mä tykkään mun kropasta, tai kropan mallista. Mulla on aika leveät hartiat
Ja sitten mulla on kuitenkin peppua ja kapea vyötärö, niin mun mielestä se on kiva. Ja se on semmonen, sanotaanko, että urheilullinen. Joo, mä sanoisin, että mulla on kiva. Mä tykkään mun kropasta, koska se on urheilullinen, että siinä on vähän semmoista, että mä jaksaa vetää leukoja ja tämmöstä, niin mä tykkään siitä tosi paljon. Numero 20. Paras meikkivinkki. Mä sanoisin, että pidä huolta sun ihosta. Se on niin semmonen perustavanluontainen asia, että monestikaan meikit ja oikeastaan juuri ikinä meikit ei näytä hyvältä, jos sun iho on tosi huonossa kunnossa. Ja tiedätkö, että se on kuiva ja sitä näkee, että sitä ei ole oikeastaan niin kuin puhdistettu ja kuorittu ikinä. Niin mä sanoisin, että pidä huolta sun ihosta, että se on numero 1. Ja sitten sen jälkeen se voit alkaa hifisteleen kaikessa muussa, mutta aloita ihmeessä siitä. Numero 21. Kissat vai koirat? Mä tykkään eläimistä ylipäätään, mutta jos nyt pitää valita, niin mä sanoisin ehkä kuitenkin koirat. Onko sinulla sisaruksia? Joo, yksi sisko löytyy Elina, 7 vuotta mua vanhempi. Numero 23. Mitä huomaat toisessa ihmisessä ensimmäisenä? Ehkä sen, että miten ne kantaa itseään, kun ne tulee huoneeseen, minkälainen on ryhti ja minkälainen se ulosanti, että katsoako se ihmisiä, hymyileekö se vai onko se ihan murjottavan näköinen, että piettääkö se itseään piilossa sillain kyyryssä, että älkää huomatko mua vai tuleeko se silleen, että hei, mitä täällä tapahtuu. Mä sanoisin, että mä huomaan semmoisen ensimmäisenä ihmisestä, että miten se kantaa itseään. Numero 24. Lemppariaine koulussa. Mä tykkäsin historiasta tosi paljon. Se oli ehdottomasti semmoinen yksi mielenkiintoisimpia. Ja sitten köksä. Köksä oli tosi kiva. Mutta sanoisin, että historia. Numero 25. Kuvaile itseäsi yhdellä sanalla. Eloisa. Joo, eloisa. Lapsuuden lempimuisto. Kesäisin meillä oli semmoinen tapa perheen kanssa, että kun oli lämmin ilma, niin me pakattiin eväät ja lähdettiin aina koko päiväksi rannalle. Et se oli semmoinen ihana. Se on jäänyt tosi hyvin muistona mieleen, että ne ihanat päivät. Musta tuntui nyt, kun miettii jälkikäteen, että me oltiin ihan aamusta iltaan, vaikka todellisuudessa me varmaan oltiin joku 3-4 tuntia siellä, mutta se tuntui aina siltä, että me oltiin koko päivä siellä ja sitten leikittiin ja uitiin. Ja se oli kyllä tosi kivaa aikaa. Et mä sanoisin ne uimareissut lapsuudesta. Numero 27. Katsotko urheilua? Riippuu. Jääkiekko on mielenkiintoista, mutta mä en ole mikään fanaattinen fani, mutta tykkään katsoa ja käyn ihan paikan päälläkin katsomassa välillä. Ja sitten yleisurheilu, varsinkin isommat kisat, niin ne on tosi kivoja katsoa, että niihin mä monesti koukutun sitten, kun olympialaiset tulee, yleisurheilu-olympialaiset, niin sitä vaan jää niinku tuijottamaan. Kyllä jos mä näen niinku hyvää urheilua, niin kyllä mä katson sitä. Numero 28. Kuka inspiroi sinua eniten? Mä en lähtisi erittelemään tätä, koska niin moni ihminen mun elämässä inspiroi mua. Sanotaanko näin, että semmonen ihminen, joka on oma itsensä ja puhuu omien mielipiteitään julki ja seisoo mielipiteittensä takana, niin ne aina inspiroi mua. Et mä en ehkä lähtisi yhtä ihmistä nyt tähän erittelemään, että se on niin moni ihminen inspiroi mua eri tavoin, niin mä en osaa sanoa, se on liian vaikea kysymys kyllä. Numero 29. Meikkaatko päivittäin? Sanotaanko näin, että työpäivinä joo, se kuuluu mun niin aamurituaaleihin. Mä keitän kupin kahvia ja menen meikkaan. Mä nautin itse meikkaamista tosi paljon. Et se ei ole semmoinen mulle koskaan ollut, että voi ei, mun on pakko meikata. Vaan se on enemmän semmoinen, että voi vitsit, on kiva meikata. Mutta sen viikonloppuisin en jaksa aina meikata. Jos lähden käväsen nopeasti jossain kaupassa, niin en mä nyt sen takia ala, että mun on pakko meikata. Niin ei ole pakko meikata, mutta mä tykkään siitä. Elikkä en meikkaa joka päivä. Sitten olisi numero 30, eli viimeinen kysymys. Ja itse asiassa mä kysyin mun poikaystävältä, että hei, heitäpä joku hyvä kysymys mulle tähän videota varten. Ja se heitti niin hyvän kysymyksen, että mä olin ihan hämillä, että mistä tää tän keksit? Hän ei tiedä tasan tarkkaan mitään meikkaamisesta. Niin tää oli kyllä mun mielestä tosi hyvä. Paras arkimeikkivinkki. Tää on hyvä, koska tätä monesti varmasti ihmiset pohtii ja itsekin sitten pohdii, että mikä on semmoisia hyviä vinkkejä, mitä voisi
niin kuin huomioida arkimeikissä. Mun mielestä ehkä paras vinkki olisi se, että käytä monikäyttöisiä tuotteita. Että on semmoinen tuote, vaikka voidemainen tuote, mitä sä voit käyttää poskille, poskipunainen ja laittaa huulille. Samoin joku kulmaväri tai semmoinen pieni luomiväripaletti, jota pystyy käyttämään kulmiin että silmiin, niin se on semmoinen, että se nopeuttaa sun aamumeikkaamista, milloin ikinä sä meikkaatkaan, se nopeuttaa sun meikkaamista. Ja sitten myöskin silloin jos haet reissuun, niin sulla on paljon vähemmän tuotteita, mitä ottaa mukaan. Niin kyllähän se säästää sulle tilaakin. Niin mä sanoisin, että tommonen paras vinkki on sitä monikäyttöiset tuotteet. Siinä se sitten oli 30 kysymystä. Mä katsoin, mulla on nyt mennyt 21 minuuttia ja mä oon aika ylpeä. Mä ajattelin, että tässä menisi tosi paljon pitempään. Mä yritin viettää semmoisen hyvän tahin, koska ei kukaan jaksa kuulla, kun mä jaarittelen täällä puoli päivää. Kerro ihmeessä, mitä sä oot mieltä tästä videosta. Kannattaako mun tehdä puhevideoita jatkossakin? Onko mä vaan hirveä sönköttäjä, että ette vaan jaksa kuunnella mua? Laittakaa kaikki mahdolliset kommentit alas tulemaan. Oho, mennäs puhelin tippa. Ja jos teillä on jotain ideoita, minkälaisia videoita haluaisitte tänään jatkossa, niin laittakaa niitäkin tulemaan. Ja ei mulla muuta. Mun täytyy sanoa, että mä oon aika ylpeä. Mä ajattelin, että mä hömpöttäisin ihan mitä sattuu paljon enemmän. Tää on niin yllättävän hyvin ja mun mielestä yllättävän rento. Musta tuntuu ainakin, että mä oon ihan oma itteni tässä. Että mä oon tämmönen kaheli, joka höpöttelee ihan mitä sattuu välillä. Mutta kyllä tää meni ihan kivasti. Mutta joo. Kiitos tosi paljon, kun tulitte tänne mun kanavalle ja jaksatte katsoa tämän videon, jos jaksatte katsoa tämän videon loppuun asti. Mä arvostan teitä kaikkia tosi paljon. Pitäkää itsestäni huolta, pitäkää toisistanne huolta. Moikka!